No niin, haastattelupisteessä Lauri Professori Koivisto. Huikea peli. Mitkä tunnelmat? No joo, siinä lähdettiin kolmemmassa ähtäristä ajamaan kohti Helsinkiä ja pussi lähti tosiaan kolmelta ja päästiin Helsinkiin siinä viimeisessä. Siinä sitten terminaalissa odoteltiin, että päästään laivaan sisälle. Ja no ei siinä ihan hyvin päästiin sinne sisälle ja buffetti siinä heti ja ilmaiset juomat. Ja meikäläinen tietysti päästi limpparia siinä koko illan ja aamulla vähän oli niin sanotusti sokerihumala jäljiltä vähän huono olo, mutta no ei mitään, ihan kiva reissu. Kiitos haastattelusta. Kiitos.